se syy, minkä takia mä teen taidetta, on se, että sen myötä mä saan viettää aikaa todella sydämellisten ja herkkien ja sivistyneiden ja älykkäiden ja rohkeiden ja erittäin vapaasti ja suvaitsevaisesti ajattelevien ihmisten kanssa. Ja se tuntuu tosi tärkeältä ihmisenä, että sitten me yhdessä näiden henkilöiden kanssa voidaan piirtää niin kuin henkilökohtaista kokemusta ja ehkä jaettua kokemusta esille ja taas toisaalta tulla niin kuin tehdyksi ehdotuksia myöskin joillekin sellaisille asioille, mitä maailmassa ei vielä vaikka just sillä tavalla ihan käsin kosketeltavissa ole olemassa. Niin, tämä on mulle tällä hetkellä se sellainen suuri motivaatio työskennellä taiteilijana. Ja ehkä myös mä pyrin tekemään työtäni taiteilijana myös sellaisten ihmisten kanssa, että kenen kanssa mulla on hyvä olla ja ketkä jotenkin ajattelee sillä tavalla pehmeästi tästä maailmasta ja ihmisenä olemisesta. Se on myös tärkeää ehkä tässä ajassa.